niin. Älä, mä pelaan. Annas nyt kun isäukko vähän haastattelee. Mitäs sä oot kesällä tehdä? Onko sä töitä saanut? No en oo edes hakenut. Mä oon kotona, mä pelaan pleikalla, juon vähän kaljaa, käyn kavereitten kanssa ulkoa. Mä elän mun elämää. Hei, ei nyt olla mikään tommonen vätys, vaan mennään töihin. Siellä on vielä varmasti joitakin hakuja. Siellä on Mäkelän alulla on kesätyöhakutöihin. Miau mau, en mene töihin. Mene pois. Ei oo työtilanne, en mä saa töitä. Lapseni on pettymys. Mä kerron äitille. Moi. Yksi perinteinen kiitos. Kiitos paljon. Tää on siis, mä en keksinyt yhtään mitään muuta, mikä voisi auttaa. Siis mun poikani on ihan hirveä vätys. Se ei ole hakenut töitä, se ei ole ajatellut hakea töitä, se on ajatellut ainoastaan pelata kesällä videopelejä ja hengailla vähän kavereiden kanssa. Että mä en siis yhtään tiedä, mitä on pitäisi tehdä. Oho. Kuulostaa aika ikävältä. Hei, mut mä tiedän mikä voisi auttaa. Se on Tekin työkirja. Mikä työkirja? Tekin työkirja. Siellä on aika hyviä vinkkejä työhakuun. Se voisi auttaa sun poikaa. Hei, kiitos paljon. Mä uskon, että tää on just sitä, mitä mun poika tarvis. Mitä sä teet? Laita pois tommosseet. Tästä! Mene töihin! Työkirja. Töihin. Vai niin? Töihin haluaisit? Ei mitään. Saako täällä oikeesti töitä? Saa. Ei muuta kuin hanaa vaan. Viljami. Ja työhaastattelu. Työhaastattelu. Joo, mä oon tosi innoissani tulossa teille työhaastatteluun. Koska mulle kävis vaikka tänään. No, mä tuun huomenna aamulla, sovitaan niin. Yes. Okei, kiitos. Työhaastattelu. Pitää tehdä toiseen kaupunkiin. Päästään kaljaa tästä pois. Oota hetki. Hei. Mies sai työhaastattelun. Joo, mä oon just menossa sinne. Ihan mahtavaa. Ennen kuin meet, niin tehdään pari muutosta. Tosta, siinä vähän vodaa. Vettä. Jeps, katos. Okei. On takki. Vaihtaa se tämmöseen. Oo. Noin. Tsemppiä. Kiitos, Tek.